Iltaa, ja oli kyllä hyvät pelaudut tänään, kun päästiin tää läpi, Mironov, tämä Mirage, päästiin läpi. Joo, ja sitten tähän välillä, että laitetaan, että huikeeta, Tappara on nyt mestari. Kun mä puhuin siitä, että Tappara menee sunnuntaina, että Tappara on sunnuntaina katkolla toi, mestaruus on katkolla Tapparalle sunnuntaina, että ja kuitenkin, ja ihan varmasti Tampereella juhlitaan torilla mestaruutta sunnuntaina, ja sitten tulee vappu, niin mä tiesin, sehän meni. Tappara voitti 3-0, ja mestari, ja 3 kertaa, se on jo, ajatelkaa, Tappara on jo 3 peräkkäistä mestaruutta, sitä ei ole 3 kauteen pystytty kukaan nujertaa. Tappara on 3 peräkkäistä mestaruutta. Onnea mestari Tapparalle. Paljon onnea vaan mestaruudesta nyt niin, että lähtee täältä luikalta metsi luikauttaa. On se huikeeta, kun Tappara on nyt taas mestari. Tulisiko 4:skin peräkkäinen? Hitto soi siellä, jos tulisi 4:s vielä siihen kaupan päältä. 4 peräkkäistä mestaruutta. Kun on 3 jo nakkarissa, niin jos siellä tulisi 4:skin, niin se olisi niin huikeeta, että oksa pois. Joo, niin. Laitan teet tähän näin. Kyllä se Tappara vaan on semmoinen joukkue, että ei voi muuta sanoa, että on se kyllä. Onko siihen moni pystynyt tommoseen, että vedetään 3 peräkkäistä mestaruutta tosta noin vaan, että luikaus käy. Näin se vaan menee. Näin se vaan nyt menee. Mut ei siitä sen enempää. Kun on huippujoukkue, niin on huippujoukkue. Ei sille vaan kerta kaikkiaan muut oikein pärin mahda mitään. Kun pelit kulkee, niin silloin kannattaa pelata, kun pelit kulkee. Ja on joukkue on. Kun pelit kulkee, niin silloin kannattaa pelata. Ja maaleja tykittää siihen verrata. Mestarina poistutaan kesälomalle. Näin se menee. Niin. Tulipahan tästä luikautettu, niin meikäläiselle löytyy täältä. Tämähän pelasin läpi. Eikö ollut tää, minkä mä pelasin läpi, vai kumpi? Hetkinen. Ei se ainakaan... Se ei mun mielestä tää ollut. Ei se tää ollut, kun tämän mä pelasin läpi. Tämän mä taisin jo pelata aikaisemmin läpi tän Unitin. Tämän. Näin. Sitten täältä löytyy... Syndicate löytyy Assassin's Creedille. Sitten löytyy Assassin's Creedille musta lippu, black lippu löytyy kans, mitä vois joskus tutustua tähänkin mustaan lippuun, en tiedä siitä mitään. Sitten täältä löytyy tämmönen löytyy, ai vois olla huikee. Sitten täältä löytyy remasteri version Rogue, tää vois olla kans hyvä. Katso tällaista. Onks tästä mihinkään? Ja sitten täällä on vielä sokerina pohjalla. Niin täällä on sokerina pohjalla, täällä on tällainen Assassin's Creed. Missä on toi Assassin's Creed 2. Sitten on tommonen Assassin's Creed. Brotherhood, ja sitten Revelations. Veljekset ja sitten joku muukin, niin näihin voi tutustua. Minkälainen on Assassin's Creed 2. Niin näitä on huike sisältää myös kaikkien vastaavan lisäosan. Just. Ai. Olen legenda. Nyt paranneltua PS4:lle, mutta nämä on kuitenkin voi olla huikeita nämä. Ja tämä varsinkin voi olla huikea kans tämä. Voisi tutustua tähänkin Assassin's Creed, minkälainen tämä Assassin's Creed on.
vedetään jossain vesillä ja mennään joka paikassa ja ai että. Kyllä. Nyt tää Mirage pelattiin läpi. Niin näitä on näin monta peliä tässä, näin huikeita pelejä, morjes. Nyt mä oon tutustunut tähän Assassin's Creed-sarjaan aika lailla tutustunut. On mulla se vanhallakin vielä. Sekin pitää laittaa, kun sitä ei oo näissä kansissa kotelossa, mutta se on peli kyllä kans. Assassin's Creed vanhallakin löytyy, mutta sitä ei oo niinku tähän. Mulla ei oo kotelona sitä, mutta on peli kyllä. Niin näin monta näitä on sitten. Huikee. Kauhee Assassin's Creed. Mut joo, tämmöstä. Ei mitään muuta kuin tsemppiä kaikille ja mukavaa illanjatkoa kaikille. Ja kyllä nyt Tampereen juhlii sitten nyt. Tuli niin makeaan paikkaan, että Tampere pääsee juhlimaan Tapparan mestaruutta. Ja vielä vappua sen kaupan päälle, niin kyllä Tampere juhlii sitten nyt tänä vuonna. Se juhlii ihan uskomattomasti tänä vuonna. Morjes, kun nää juhlitaan. Juhlittiin ihan sitä viime vuonnakin, sitä vappua ja mestaruutta. Niin kuin tänäkin vuonna päästään juhlimaan. Kyllä Tampere juhlii. Kyllä muutkin juhlii vappua, mutta Tampereella juhlitaan erityisesti muutenkin nyt. Kyllä Tampere juhlii nyt tänä vuonna sitten, niin kuin nyt. Siellä juhlitaan vappua ja juhlitaan vielä Tapparan mestaruutta. Mut joo, ei siitä mitään. Hyvää illanjatkoa kaikille ja meikänne luikahtaa ihan justiin nukkumaan ja tämmöstä. Niin. Sitten pelattiin velhopelistä, päästiin eteenpäin. Kiitos kaikille velhopelissä niin kuin kommenteista, että miten päästään eteenpäin velhopelissä. Luikautettiin velhopelissäkin eteenpäin. Mut joo, tämmöstä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Jos sä näkee, niin...